Nyt kun koulut alkaa, niin olisi tosi hyvä, tärkeää, että me aikuiset muistettaisiin sanoa niille lapsille, että koulussa tulee olemaan kivaa ja siellä saa paljon uusia kavereita ja oppii kaikenlaisia uusia asioita. Ei tarvitse jännittää eikä tarvitse pelätä. Mutta jos kuitenkin tulee jotain semmoista ikävää, mikä huolehduttaa tai murehduttaa, niin sitten voi kertoa meille aikuisille, joko niin kuin opettajille tai vanhemmille. Me ollaan sitä varten, että me pidetään lapsista huolta ja lasten pitäisi muistaa se ja osata vaan nauttia siitä koulusta.